Mops. Muutama kalja. Eikä tässä mitään ihmettä. Aha. Ai niin, perkele, mun piti tehdä yks juttu, eihän mä muista ikki. Asetukset. Aina unehtuu tehdä se, mutta... Moro, Fenatse. Ei joku lonkerolivet. Semmoset pienet lonkerot. Muutama kalja. Mä täällä vähän asetuksia muokkailen vaan. Vittu, kun aina unehtuu tehdä. Kyllä Kronpersen manuaakin se nyt tyhmä ihme. Toivo itselle saatan. Yksinkertainen ihminen tuo Kronpersen manu. Mä avaan ihan peli, jos se ruvettaa vinkumaan, pääseekö. Mä en ole tykkää pelata liveissä yksin ennen. Näin se menee. En minä kilpailuja otan. Moro, Jennika. Mä oon naapurin kanssa sopinut asiat, että... Siitä aiheesta mä en haluaisi puhua.
Ihan hyvin on mennyt viikonloppu. Kiitos kysymystä. Moro moro, iltaa kirsikka, kon. Pistä Messengeriin viestiä. Ei. On se pyrkki serääni. On se oikein. Hallintopaneeli. Eikä. Kato, Doom, mops. On mulla 12 pientä punaista ja enää yksi tämmöinen. Muokkaa. Tuolta. Onko? No niin, nyt. Yes. Nyt löyt. Olyt. Tämmöinen. Nyt lähti vesilemä pois. Häiritti meikäläistä. No niin nyt, jes. Neitokainen, Neito Vilma. Niinhän siellä on kinkku. Mä oon kyllä Super Silver Kultarank. Eikö siis Kultarankilla? Kultanova. Vittu sillä rankilla vittu pelata saata. Tunteella. Täällä on lössi. Mä oon sopinut jo naapurin kanssa asiat.
Huomaatteko te? Mä teen vähän joulusiivousta. Vielä pikkusen kesken, mutta huomenna saan loppuun se. Opa. Saatana liittyä peliin. Neto Vilma. Tuli yhtä aikaa. Ihan vahingossa. En mä osaa tätäkään pelata tässä. Motherfucker. Nyt jo. Krik krik krik. Tää tuo kämppii tuossa saatana. Hommatkaa nastat kenkkiin. Kuuluuko tää puhe hyvin? Onko peli aina liian isona? Otetaan taas. Vittu. Joo, sama oli täälläkin Pertsin kannu.
Hihihi, näkymättömän. Tulkaa peli. Jos mä nyt saisin sen vitu yhden tapon. Saa tulla lunta. Lumi on tervetullut. Lunta eteiseen. Miten se meni sanonta? Lunta tupaan. Haha. Vitun kana. Tässä on hossu, tässä on kohi. Jossakin tässä. Missä se oli? Miten ne voi liittyä? Onko tää täynnä? Tää voi olla täynnä. Perkele jonnet. Otetaan kohta yhteen. Laita viestiä Steamiin. Mitä vittu mä tuossa mietin oikein? Ei vittu, mitä mä mietin tuossa? En mä tuu mihinkään kilpailuihin. Perkele, kun mähän sanoin joku oikeastaan, mä en pelaa kilpailuita, kun mä oon nytten vähän ottamassa. Perkele.
Onko sulla mikki? Kon. Oota, mä otan vielä tätä yhden tyypin mukaan, jos se lähtee. Vittu, täällä on näitä 100 vittu, 200 vittu, 500 Steamissa vittu, etit täältä. Vittu. Onko se hyvä? Kyyliä, kun tää tarvii kavereita jokin tehtäviä, eikä mulla oo 100 kavereita. En mä pysty tuon kanssa pelaa kilpailu. Tätä pysty pelaa Veenin kanssa, mutta en minä, kun sulla on kultarankki, niin en mä pysty pelaa. Otetaan. Rankilla pystyy, kun sais täydet saatana. Niin. Viisos os, niin sitten. Otetaanko näin? Kato ottaa veni myöhemmin. Streamlapsi tuli teille kummittelemaan. Ollaanko me samalla puolella? Fucking motherfucker. Kurva. Hoi, joo, eri puolilla. Vittu, vielä vastassa. Hei, satten. Ei vittu. Хорошо. What is this, motherfucker? Fucking noob. Siitä saat, ha. Thank you, sniper. Puhaa. Buuka boom. Plante. Ah, oh, it's fucking the right. Hai, siihen ryssää. Ruki V. Ruski kurva. Kurva, ruski. Feel. Finland, Livestream, Finland, joo. Yeah, on their YouTube channel, motherfucker, big. Donate, yes, donate, dollar. Hehehehe.
Molo, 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 tova. Nyt ei pääse yllättää, saatana. One, two, three, four, five, six, fuck you. Humor, humor, humor. Brand, pomp, fucking nuper. Mikä on vitu nuper? Follow me. I go. B. Plant B bomba. Yeah. Tuota tulle. Gamma lady, gamma lady. Come on, motherfucker. Ah, kohta kato satti. Yes, easy. Mestari on linjoilla. Nuke. No, inferno. Hyvä Doom Terror, oikee. Arvostan. Pitäisikö ikävä kantaa polttoputu ylihuomenna mulossa? Ylihuomenna, joo. Mulla on mummu ja pappa kumpikin vielä elossa. Hoi siis, suka. Ei mä, nyt on hyvä meininki. Katsotaan myöhemmin veni. Hoi siis. Mullapa ei. Ootanko mä osaan se prossu 9 vielä tähän koneessa, niin voi vittu. Mulla on muisti ok. Ei voi vittu tietää. Mainostahan englanniksi mun kanavaa. Stream. Mä sanon myös, että mä streamaan tällä hetkellä. Näistähän mä oon osittain. It's my kill.
Pyrkis suppella. Hello. Moro moro, mitä ukko? Osta porro. Oi, sie suka pritin nahu. Ui, suka, prit, suka. Kaikille hyvää joulumieltä. Ja hyvää jouluodotusta kaikille. Pimeä aikaa, kun perse reijässä, niin se on. Haraso. Pirkkaukko sammaa peli, olisiko konna? Konna. Velipoka tulis, eikä siis melkein velipoka. Joo, se olisi kontenttia. Rappuset, step. Fuck it, chicken. Sirpan tahti. Tuu vaan samaa peli. En mä nyt jaksa ottaa mitään yksi vastaan yksi. No onko se ihan väärästä päästä? Suka Brit. Yes, Brit. Kurva! YouTube ja stream löytyy. Ylivieskan paikkakuntana, mutta Haapavettä ei löytynyt. Kurvaa! Se on siellä, jes, boksin takana.
Vittu! Hei, hili! Vittu hiljaa! I'm sorry, I'm Norwegian, so I just speak... Suka! Uli, uli, uli. Mitä vittua tuo tekee tuo peli? Tätä ei näköjään päivitetty tätä peliä. On. Heität assa, niin se väläkkyy sillä seksikkästi maassa. Fucking chicken. Kato, satunnainen lahjoittelu, moro, Ilto. Mitä ukko? What are you doing, motherfucker? Plant the bomba. Ryysuranta oli viimeksi satissa, ei oo tänään ollut. Ollaan me ok Ryysun kanssa, ei mitään. Kunhan tää korona-aika on, me mennään uudestaan baariinsa. Hi, Sieg Heil Hitler, kurva. Finland. Suomi, Finland, perkelee. Kling, kling, kling. Onhan täällä suomalaisia aika paljonkin tällä servulla näköjään. You fucking stupid Molotov. Are you problem me, motherfucker? Vitu, vittu. Hassan. Hassani Hassan, vittu. Yes, geek, fucking idiot. No, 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 no. Put the vodka, no. I love you, Russian country. Shut raharaso. Onko ristolla kaljoa? Tyhjy vittu se. Pitäisikö Lammelle tulla joku kerta taas? Tulla sinne, niin otetaan kiljuu.
Mä heitän petrollia, petrollia, motherfucker petrol. Petrollia perkeeseen. Kube, kube. Mitä sitten vaikka huono englanti? Mä kun ne miljoona kertaa haapaveden tunnistautun myös, niin käyn on enempi ulkomailla kuin sinä, en mä silti oon osannut kotiin. Se on vituuko väliä sillä on vittu. Ja on saanut vittu viittomaa kielellä, näytän sulle keskarilla vitun nimimerkki. Menikö tunteisiin, kun noin sanot? Menikö tunteisiin? Tuo on yksi ärsyttää, mä koko ajan se heittää flashille ja kaikille. Niitä ne tuppaa tekee välillä nostana apinat. Jep. Suka British, kurva. Annika itse haluaa tulla tänne veetteeksi ihan selvästi. Sadada bitch. Kikakkaa tuo Hassan vittuun. Kik Hassan. Sä on homo, saatana. Miks sä mua ärsytät peli aikana, vitu homo? Anna mun olla, vitu homo. Perkele. Plant pompa. Yes, it's left. Long. Victory! Höhö, raaka kanaa! Tilakkaa kanava, satana! Laittakaa kanava tilaukseen! Overpass. Mitä? Oliko tuo panda? Mitä vittu? Oliko tuo panda? Vitu pandakin tuli tänne, saatana. Voi vittu, täällä on vitu panda. Fucking panda. Täh? En mä nyt halua semmoista. Ole panda hiljaa.
Niistä on vähän puoli. Hoi! Hehehe, petrolo. Näs, näs, näs. Venäjällä on kivemmät ihmiset. Kyllähän mä nyt rakastan Venäjää. Vai mitä? Headshot, motherfucker! Need help, ah. Okei, okay, let's go B, let's go B. Vittu, mä oon yksin täällä, vittu. Lol. Need help! No more. Vittu. Nyt on paha tilanne. Sorry, sorry, sorry. Vähän jännitti. Silloin pitää sanoa huh. Huh. Ei saa sanoa huh. Oh no. Mitä on rista, saatana? Hoi. Suka, suka. Ei se noin sekunnin jäähyt haittaa mitta. Vitu streamlapsi, saatana. Let's go B. B. YouTube ja niun supate ja mestari tilaten. Haista, fuck you. Humori, humori.
niin mä tapaan sut. Älä. Nyt se ei ole enää moderaattori, mutta älkää pännäkö streamlapsi. Se on tärkeä mulle. Panda, hyväksypä se kaveripyyntö, saatana. No kun ei se on minä, se on väärkäyntö. Aijaa. Mitä tässä runde ihan jees. Ei kannata seistä siis avuusta. No eipä seissy vittu ku mie liikui. No mie tapois hiut. No vittu apu päähää. Kisekkee. Annika, nyt voi laittaa sydämiä. Niin paljon kuin haluaa. Come on, kick him. Ja niin mennään tappaa toi Risto tonne B-talo. Nähdään siellä taas. Okei, okay, Big Predator. Pikku protor. Laita vaan ainakaan niitä sydämiä, kun tykkäät ja niistä. Älä hupata. Okei, okay, let's go. Ei. Miks mä vaan se on paskaa asia? Mitä tää tiimi vittu tekee? Ei jumalauta. Fuck you team! Kona, chicken, Janne. Pot. Anneka A tunnusti mulle rakkauden tuolla chatissa. Oliko naurettava vitsi, eikö siis? Vittu kerran ottaa. What? Modet. Mä mainostan sua ne modet. Oot luvannut ne. Katsotaan. Eipä katota. Oh.
Huka chaka huka. Sininen kana, sininen kana. Päijäni mainosti sun kanavaa mut. Yes, yes, yes. Saatte sovittaa loputkin riidat naapurin kanssa. Meillä sen viettää se uuden vuoden se Tero-Tapion kanssa. Mitä Tero-Tapi? Niin joo, niin joo, ei, niin, vittu mä en edes unohtaa sen. Olin päissä silloin tota. Tai sitten mä et on Pirkiksellä. Niin, tässä kato on näitä aukkoja mihin voi mennä, että. Pirkkaukko melkein niinkö velipoka Jonille. Huh. Pes, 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 pes. Mantalasta se Annika haluaa. Tyhmiä nää vihut, kun toi saa ilmaisen pläntin. Ilmeisesti. Pitäisikö Jani mennä komppiin? Mennäänkö komppiin kaikki Jani ja Risto? Jani tässä ois kyllä tullaan. Jani tulta. Katsotaan kohta. Meitin etsivä maps. Autopesu myös vetää siellä vittu. Suka Brit. Mennään Jani tän jälkeen vetää yksi. Älä hupata. Kai sä tulet messiin. Katsotaan kohta. Die, motherfucker. Die, motherfucker. Se on Sigma kautta Pirkkaukko.
uutena vuotena. Tai jotain vastaavaa. Kuka on joutunut komennukselle? Uli, uli, uli. Let's go, B. Let's go, chicken. Vaki chicken. No, B, no, B. Kuka? Ei, ei, tää on mitään. Ryypättiin ja sit se tarjos meille safkat ja that's it. No niin Jani, mennäs nyt sinne komppiin, mä illaan sut siellä. Mennä Jani komppiin, niin. Tulee dorate, jos tuu. No niin, ei tuu, et kummiskaan laita. Mä oon sen nyt vittu, kun ei saisi vittua mennä ulos rauhassa. Perkeleen. Joku pari pelaajaa vielä. Kaksi. Onko tää kilpailu? Kaksi. On. Saatteko Jani ketään? Oota, mä katsoin tätä 5000. No yksi ainakin tuli niin. Morjaa. Kirkokellot soi. Mikeli. Hei, kattokaa näitä minun luotteluita, vittu, haha, enpä anna kellekään. Vittu, lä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 l
Vittu pitäis. Vittu kattokaa nyt vittu näitä vittu kutsuja. Kyllä tulee kohta joku vittu, vaikka masa vittu saatana. Matsa fantastisko tänne nyt saatana. Kaapeli tänne saatana. Nyt tuli, nyt peliä. No niin. Moro. No voi vittu. Vitun runkkarit. Mä oon vissiin kotona täällä yksin täällä. Pidän teille seuraa jouluaattona. Ei mulla perhettä ollut 20 vuoteen, missä mä pysyn kinkkuja niin kuin jotkut muut.
Lupasko Marjo, saa tulla. Voi vittu viestit, saatana. Huh. Levy pyörii. Reikkä pyörii. Ja reikkä pyörii. Annekaa A itse tulee tänne nyt pyllyä lepsuttelee Janilessa. Pissa vehketä yhteen, eikö siis? Janin näkyy, että käynnisti pelin kela, istu alas. Pannu kattila. Moro. Yks vielä jos sais. Pääset YouTube-peliin vähän pannu kattila. Katsotaan Janin kaveri. Hai, aju kurva. Ja onks joku tulos vielä? Yrittääkö nyt vittu Annika aavittu pelaamaan? Koffi olisi kovaa saa. Herra Koffi, sekin on täällä mulla, mutta ei oo paikalla. Mitä? Syö se luukis saatana samaan. Pyrkkis tänne nyt, saatana pyrkkaukko tänne nyt. Ala tulla nyt vittu pyrkkäukko tänne, saatana, mä nostan liveen. Mä voisin tuon Annika kanssa tehdä lapsia. On, täällä mä en muista sitä nimimerkkiä nyt. Vittu. Hei! Pirkka, onko pitää nyt sen verran kestää tsoukkideja? Let's go! Peliä. Ei enää. Ota Discordia, mutta emme tiedä kenen Discordia. Oi vitun just kakkarva vihaa tuota karttaa. Chicken, chicken, chicken. Pot, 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 pot. Pirkkaukko pistää mun vaimon jäähylässä. Pirkkaukko pisti mun vaimon jäähylässä, Annika. Ihan. Vois vähän lupsutella. Hehehehe.
ajatellut pikkujonejakin, jos YouTubessa, niin olisiko konn... Miten niin? Ristussa tehty seti kum... setäukko. Pirkkaukko, pirkkaukko olisi kans setäukko. Maksbuussa se on, mutta se leikkää, saatan. Ihana. Lihava. Sopivasti ihanan lihava. Kattokaa mun tappoja, saatana. Pukittaako tää? Onko se tässä bugi? Pukittaako tää? Mitä vittu? Toki täällä on punainen sohva. Se pistää lagittaa. Voi vitu sohva saa. Laitapa sohva donaatti, niin saat pelata. Öitä, öitä. Suka, pritin nahu. Tilakkaa mun kanava, saatana. Munkin kanava voi tilata. Oh, täällä kato... Silve... Kultarankkeja vaikka mitä. Ei nekään ois saa pelata, saatana, nuo kultarankit. Kattokaa nyt. Ei ne ois saa pelata. Peritta, perkele, vittu. Miten noihin homoihin ei mukaan osu, vittu? Hacker. Koko lippaa tyyliä on mun päähän, vittu, mut höi. Plat B. Vittu info. Ai joo, vittu, sori. No sai mä tapon, vittu. Tässä se homma, vittu, niillä rankkeilla yks vittu hailee. Haulikolla suoraan päähän, vittu. Jes, palatsi.
Hiljaa. Voi vitu, Jani. Oikealla, vasemmalla. Ylhäällä, alhaalla. Vittu vasemmalla. Tinder level 10. Punainen sova hupautettaa mun chatissa sinusta. Korjaa mikki. Elvissi. Ai vittu. Mitä vittu on? Mitä vittu on? Lähellä yks. Easy, helppo. Onko se B? En tiedä kai. Kuuntelen. Yes, B. Yes. Yes. Toi. Vittu! Toi se mikä viljainen. Mikä viljainen on, jää, no niin masentunut rukkeri. Max Boost, sä voit lähteä vittu tuota mun kanavalta. Mä annan sulle kohta täältä semmoset bännit, että tuon ne ikinä kirjoittu. No mä annan kohta Max Boostille bännit täältä saat. Laittakaa ainakin jäähyä sille Max Boostille saa. Seuraavasta lähtee vittu pänniin. Max Boosti sai jäähyt, vittu se. Sain mä suljen tuossa striimiin, kun mä luulen, että se lagipiikki tuli siitä. Ai jaa. Kerta? Eihän Jonna ois tuolla ollut vittu herran vuosi se. Sen sisko kylläkin on ollut. Saa. A. Mitä vittua? Sillä oli lepro, sä lepro. Mä
Eben. Puskerista mun pitää. Kipu. En puske. P, on P. Ehkä. Voi vittu, ventissä oli vittu saa. Sillä ikkunan vieressä olevan rappuset. Mä käskin Max Boostille antaa ja kun sanoo, että mulla on sairas nauru ääni, niin... Siinä on AK sit siinä maassa. Vasemma. Siellä. Siinä. Eipä ollut. Eiku siitä suoraan. Siitä vasemmalle. Ei oo siinä, kun meet suoraan. Siellä päin. Siinä. Siellä eteenpäin. Eipä eteenpäin. Ollut. Siellä on ruumis, toinen ruumis. Oikealla. Siellä on AK. Miten sulla on punainen sofa niin tuttu ääni? Koska se on Panta. Eipä ollu. No on. Pitikö vaihtaa nikkiä? Mä ostin jo. Oi vittu. Ota toi parempi. Pihaan. Pihaan. Vaihda se nimimerkistä takaus, saatana. Oho, paattamatta. Vitun Panda. Hehehe. Hyvä tyyppi nää oot. No alko taas. Aika söpö, anna moret. Suuttuko se Annika Aapirkiksen takia, saatana? Ihanna. Mitä kuuluu Maria-Leena? I'm sorry. Eikö? Mitä kuuluu Annika? I'm sorry. Mitä kuuluu Maria-Leena? Eikö Annika, jos panisin sua onnesta? I'm sorry. Eikö? Jos jää niinku lutsaa, niin mä annan 100 euroa donate. Se on B. Niin, no se kuulee kyllä. Ei se kuule mitään. Vasemmalla, siinä. Ei vittu, ei se kyllä klutsa. Olpa. 100 euroa kohta oot velkaa. Eipä ollu. Pura vaan ykkösellä, pura vaan. Voi vittu! Okei, mä osaan kitit. Mä tulen... Eikö vittu. Mä tulen Tampereelle 7. päivä.
tossa oli ainakin yksi. Joo, se on se Mika Viljani. Joo. Kitu runkkari. Vittu, nurkka oli vittu tuolla, vittu, vittu. Toi, miksei meidän älä ei kanna meitä? Ei osu, ei osu. Hyvä yritys. Pesee karvas. Karva? Tussu kääkö siis? Hihihi. Älä ota sitä kiljua. Onko mä taas yksi? Kyllä olen. Vittu! Sain mä 2 tappoa kumminkin. Oi vitu Jonne. Taasko mä oon kohta yksi, saatana? Siltä se näyttää. Vittu! Ei enää rankkeilla vittu pelata kuin taidolla ja tunteella. Ei oo vielä hammattu jorukin. Mistä se tuli? Tilille voi laittaa jorurahaa, jos joku haluu. Uli. Kiire.
Max Boosti suuttu. Max Boosti. Perkelee jonnet. Suka, tää on niin hauska kuin huvataan venäläisessä. Mä tykkään venäläistä niin paljon. Flash. Oli siellä vittu vihu. Annika. Otetaan sitä täksi illaksi monet pois pirkikset. Annika antoi tonaaten mulle, se tykkää Janista. Annika tykkää Janista. Pusi pusi Annika. Mulla nyt otti ette, kun mä osaan Annikalta donaten vittu. Eikö vitsi vitsin. Tarvitko apuja? Voi vittu. No ei vitsi huumoria Annika. Kontenttia Annika. Annika kontenttia. Kontentin takia mä hupan, niin kuin Pirkka-ukonkin takia mä voisin hupata kontentin takia. Ja hän tykkää huonna. Mulla on uusi passi. Nef. Ja kuolit saman tien. Uli, uli, uli. Taas tuli noita ei Haapaveen nimimerkkejä olemassakaan, saatan. Onko se just summalle pakko arvata, saatana? Ihana. Ihana. Mistä tuo vittu tiesikö mä edes juosus, saatana? Ehkä vähän matkaa, mutta vittu. Kyllä ne kuulee. Hei, please, aika lisää, mä käyn vessassa. Vittu, kiitti, Jani. Mitä? Tänään mä pesen vessan pöntön ja ihan, ja sitten mä vielä pesen vessan lattiat ja...
Pissahätä se. Hiljo. Sanno pelli. Ei mulla mikään. Joo. Kyllä helpotti. Cindy. Ei oo talvinoissa. Hyvä, pilottakaa vaan niin vittu nuo nimimerkit, saatan. Mä vihaan niitä hauttoa asti sen. Vihaan. Ihan. Ennako hetero satanolla. Vitun panda. Vitu homo. Oho. Mä tapoin jonkun aatomin täältä. Eikö siis muluku? Eikö siis vittu? Mä tarkoitin aatomin aikaisen kyrvän. Tarviiko niitä muuten niinkö tota donaatea mainosteta saatana mainosta toistessa rimmestä, kuka saa vittu 5 tonnia vaikka saatana. Siinäpähän saa. Levy täällä on. Siinäpähän saa. On minäkin saanut tämän vuoden puolella aika kivasti donaateja. Ei riitäs 3,5, eikä 500. Ehkä jopa enempikin. Uusi näyttö. Konaa, mops, ilta. Tilakkaa kanava. Mikä tuo oli? Mukava pelata nää kaveriporukassa. Saa vähän rankin nousee paremmin kuin pelua näin. Vittu rankki saatana. Rankki on homojen homma. Jaa, se on mulla pommi. Ihana lupsuttelupommi. Mitä te heittelitte niitä asseja tasaan? Minä en tule sinne. Suojakkaa savua, savua. Smoke granade. En mä en näe yhtään moderaattoria, se on tarve.
€100 monet maksaa tästä lähtien. Mä oon pandana kyllä luvannut. Pommifraki, jes. Jes, mä saan pommifraki. Näin. Ja vielä tappo päälle. Lepra, haluut sä avika? Ja vielä, vielä tappo päälle, saatana. Tuossa on pislake. Tää on pisla tuossa maassa. Spasiipa. Kato, mullahan yksi tähti on, jes. KK ole ihana sydän. KK ole voisi antaa muutakin kuin sydämiä. Etä. Ai KK sylinkö? Voin mä mennäkin. No niin. Voi vittu, sä oot jo niin paska tässä. Hiljaa, missä se oli? Saitti ja konnu veikka. No sehän oli fiksu takaa. Mä oon muuten vaihtanut järjestystä, huomaako kukko? Järjestystä on vaihdettu. Vähän joulusiivostakin tehty. Hiljaa, neekeri. Täällä on pandakin ja täällä on ristoja. Mitä vittu, mistä se ampui? Mistä vittu se ampui? No voi, jos on noin vahingossa, eipä lähe. Blackman. I'm Sukaman. Joku mennä sulle chatista. Mä vahingossa sanoin NL alkava sana, niin lähtee mukaan kanava alta. Aika hupaatusta. On niitä ennenkin lausuttu. Vittua ne väli tässä. Kuhan ei toistu. Kuka syllätys siellä on? Jani viimeisenä. Mitä vittua? Otetaan vaan. Pysyttää aulossa.
Eipä muuten lähe. Jonne emäntä saatana mennä, että... Jonne akka mennä, että vittu lähti kanava alta, vittu älä hupaa tossa. Ei se katsottua, onko mikään kultataso vai... Ja sitten kun jos peli sujuu hyvin, niin... Niin. Melkein, vois sanoa. Harassa, mä kokkelen. Alapana sana tuli tulla pellaa sieltä saa. No, katsotaan ketä tulee. No, mä kakkaan vittuun tommoset rahit, 8-5 saatana tää mun liveistä. Ja mä teen ilmoituksen vittu. Mä kakkaan vittuun, hei hei. Itte kerjäävät pänniä. Vielä yksi. Vielä yksi. Jani, saaks mä ne modet? Katsotaan. Mia Koronakin haluaa tätä bännissä. Haluatko? Ala tommosia huutele. Vittu. Mulla tuli musta kakka. Rasismi. Joo, tosi. No sehän on musta. Eikö siis ruskia? Josko tuo rasismi sanaa piilottaa? Sehän onnistuu kyllä. Olet tuo siellä kovin hupattaa se chatissa. Kolme uutta pyyntöä. Mulle tuli kolme uutta pyyntöä. No hyväksy ne, jos tulee jotain katsojia pelaamaan. Joo, pelaamaan vain. Nyt peliä.
Annetaan kaikille turpaa. Yksi peli vain. Yksi peli vain yhden pelin jälkeen. Miten se meni se musketti? Miten se meni se muskettisoturi ja se tunnelause? Se oli kaikki, ei otapa nyt. Yksi kaikkien ja kaikki yhden puolesta. Miten se meni englanniksi? Miten sitten se meni tämä Bad Boys kakkosessa tämä? Otapa nyt. Ratsastetaan yhdessä. Eikö vittu, kuollaan yhdessä. Ei, miten vittu se meni? Miten se meni se Bad Boys se leffossa se Rassasta yhdessä kuo vittu. Miten se meni se Bad Boys leffossa? Meinaisikö se Doom Eternal laittaa joulurahaa Januskulle? Vai Primo Victoria. Miten se menee Bad Boys -leffossa se tunne, jossa lausuu tämä vittu kuolla yhdessä? Miten se meni? En minä muista tommosia. Katojani maahan, siinä on sulla. En katossa. Täällä. Mikä pimpi, eikö siis? Täällä. Pommi. Eipä ollu. Oliko pistoli? Juhitus, maps. Okei, okay, tuu. Uli. Vitu neekeri. Eikö se ennen sanonut sanaa kuin mustat miehet? Joku on mennä sen takia lähtee kanavaa alta, ha. No ne ei hupateta nyt semmosia hyss. Otetaan time out. Painakaa jes. Tulee takana. Voi vittu! Muistan sen.
sit oli aina multilive ja sit se hoki vai jotain, että yksi live vai ei se osannut muuta sanoa. Leina. Tai jos te puhuitte jostain vaikka röökistä, niin se oli se, että yksi tupakka vai. Yksi kääriminen vain, yksi savuke vain, yksi tupakkavauke vain. Onneksi en tupakko enää vain. Mä kävin röökillä äsken vain. Yksi käyminen vain, sanoisi Tomi vain. Vain. Vihätin mulle terveisiä. Ymmärrän. Eikö siis Mia Korhonen, anteeksi, en mä nyt tarkoittanut sen mitään pahalla. Yksi johtaja laakso vain. Ei vittu. Vittu, tulee granaattia perässä tunneli. Kellä on vittu pommi? Mulla. Oi. Ei vittu! Voi vittu, veli! Mä otin sen vesileimän vittu tuossa, kun mulla on tuo kamera tuolla ylänurkassa, sen vesileimän häiritti alanurkassa vittu. Vittu. Vittu sillä mitä ette sillä vitun vesileimalla. Ihan haha juttu se. Voi vittu, niitä oli kolme. No niin, mä mutetan kohta. No vittu, tuommoista tarvitse tulla YouTubeen. Se oli uimista. No ei silti. YouTube-robotti se määrittelee ihan eri. No niin. Taitaa Jannikin lupsutella vaan. Oho. Räkäällä. Mene.
Kikaattaako tuo panda kohta? Se oli vitsi. Mitä vittua? Siis tää, mitä tuossa tapahtuu? Jani antoi niille ilmaisen purun. Mitä helvettiä tuossa tapahtuu? Mennään A. Ei vittu. Voi olla karppinen. Ehkä myöhemmin. Mä, P. Vittu, nyt on kaikki vielä. Täällä on tulossa porukkaa tätä chatista kohta pella. No pelataan niitten kanssa, kun tää mahtuu. Onko pingviini muuten oikeesti täällä? Mikä näy puoli näyttöä? Mitä ne huottaa sen? Uli, uli, uli. Kyllä koira kuussa on cross. Mitä se... Ajattelä tähteä tähtäimellä. Niin se on ihan surkea. No vittu! En mä nyt ruppee verkkiä. Piilos koko.
No tule sitten sieltä, älä oo siinä. Mä pelaan nyky... Okei. Ei vittu. Ai. Turpakilä neuvossa. Ota toi mun tähtäin siitä. Mä vaihdasin vitu tähtäimen. Menne. Plantakkaa vittu. Oh, vaihdetaan. Mikä klassinen muuttuma, mitä me? Mä katon sniperillä tästä kohta. Vitu savu. Oi, juu. Seisoo, kun muut yrittää mennä tonne saitille. Hiljaa. Lähettää sitä seuraavalla ruudilla vittu. Kyllä. Panda, mä pelaan sulla kanssa ensi kerralla. Sniperillä pitää kämppiä vähän aikaa. Turpa kiinni jonne. Kyllä mä osaan, mutta se aina lähde niin kuin pitäis, et säkkä aina. Mitä
aina vahingossa tiimiin, vitu. Minun vanha nimimerkki, vittu, saatana. Menee! Mä lähden omaa peliä sitten, kun tää ruvetaan määrälle. Heippa! Tuli paha jäähy, ei tarkki sun enää vittu. Ei tarkki selä vittu peliä vittu. Vittu, ihan sama. Vittu tarvit tulla neuvoa, satana, miten pelaa. Mä vaan näyttelen. Mulla alkoi menee hermot tommoseen, mitä voi vittu, no joo. Siis mitkä yrittää ne olla niinkö siis parempi joku muut sotan. Mä saan 2 tunnin pännit, en tule. Thank you.
Kurva! Muut, no ei niillä on niin mitään vitun merkitystä, mitä mä oon huomannut noilla vitun tähtäminä. Vitut osa aina mitään sen kummempaa. Olisiko se ykkösellä Kalitosa? Yks, kaks, kol. Ei pystynyt. Mä pelaan eri peliä. Tunti 53 minuuttia. Toimisiko tämä nyt? Ei mulla enää muuta takalijalkaa. Mulla on takalijalkaa. Yksi. Kaksi. Kolme. Mulla on kuusi kalijaa täällä täyttä. Olisi pitänyt ostaa nyt. No ei se tarvitse. Neljä piste kuusi. Vittu, tää on kyllä lammennettua paskaa. Lämmennät tuo kuraa. No ei tämä nyt oo sitä 4.7 se normaali. Tätä miettii nyt tää vittu. Moi helvetä. No, vittu. Pitäis mun mennä kuuntelemaan musiikkia sinne toiselle kanavalle. Olisiko sinä ytäpätäänkin? Sinä rappiotupettajan kanavalle.
Mulla on se rappiotubettajan kanavan nimimerkki, ootapa. Mä kirjoitan kohta tonne chattiin. Mä samalla näytän tästä, mulla ei ole mitään muuta nimimerkkiä, saatana. Nämä kaksi vain. Mulla on vielä nettipankkitunnuksia, mutta ne on vasta maanantaina mulla on nettipankkitunnuksia. Muuten olisi kyllä ihan jees. Mutta saa mä laitettua tuonne PokerStarsille, saa laitettua kortilla ilman nettipankkitunnuksia. Viiden vuoden päästä en minä tiedä vielä. Tulkaapa sinne toiselle kanavalle. Mulla on tässä kolme näyttöä kiinni tässä näin.